Tulkaa syömään meidän kanssa maailman parhaaseen sushi-buffaan. Tämä paikka sijaitsee Tikkurilassa junaraiteita vastapäätä, eli sä tulet pääsemään julkisille sinne superhelposti. Mä oon käynyt tosi monissa sushi-buffoissa, mutta tässä on oikeasti maailman isoin valikoima, että täältä löytyy dumplingsit, ja oikeasti mä rakastan näitä. Apua, mun tulee taas nälkä, kun mä katson nyt videot, koska nämä ruuat oli oikeasti superhyviä. Kattokaa friteerattu kotkarapu. Vähän kuuma. Ihmiset rakkaat, ja tää on buffa, tai se on mikään ravintola. Että on ihan saakelin hyvää.